poistui just äsken, kun mä aloitin imota. Tähän yhteen jätkään. Mä aina vatin tätä peliä. Mä simpakkolen ammalee. Bounty otettu. Sekin on lähellä. Mä tiedän tarkalleen tää sijainen. Sen on pakko olla tuolla boss-jutulla, tiedätkö missä. Tuottaa sitten meikät kyytiin, meikä lähtee tänne päin. Joo. Se on pakko, joo se on täällä. Eikö se tulee itse asiassa tänne, Pauli? Niin se on tänne tulossa. Ehkä. Hyvin todennäköistä. Joo, tuu noppea, ottaa mut noppea. Joo, se on tuolla, se on pakko olla. Mä ajan väärin. Oota, Pauli! Mä eikö sanoo sun nimeä vahingossa? Se on tuolla rakennuksella, sen on pakko olla. Joo, se on siinä. Mä näkkin se. Pysäytä. Täällä ei saakin varmaan. Eikö se liikku? No mentiin. Meikö kyllä lattaa mun spari. Missä tää jäät? Oota, stoppa. Tuo nois, mä näin. Okei, joo. Mikä ase otetaan kätteen? SMG vai haulikko vai? Oota, se on täällä. Mä oon varma, että se on täällä. Ehkä. Mennään tänne maan alle. Mä näin, että se vaan liikkuu tästä tänne päin. Löydetty. Tuolla. Niin oli tuossa äsken tuossa mustalla rakennuksen lähellä. Ei, ne yrittää päästä autoon. Mä näin. Mä yritän snipaa niitä. Mä menen puskeen vaan. Mennään puskeen. Katsotaan aivopistoja tässä. Meikä lattaa mun snipu. Jos tulee vaikka quickscope momentti. Oota, pitäisikö yrittää nouskopata? Sen duo. Mä tapoin sen jo. Mä tapoin varmaan. Okei. Meikä tappoi toisin sen taakkitikin. Pauli, sulle niin ase, epic ase. Jos nää haluat. Ei, mä oon Pauli, rikotaan nää. No en mäkään kyllä halua tota epikkiä asetta, koska tää ei oo vaan niin. No pitäisikö mun ottaa, Pauli? Minkä on se suoja siihen? No kato, tää on tää ase. Nemesis AR. Pitäisikö? Pitäisikö ottaa? Ihan mitä haluaa. Ok. Me kattaa kyllä mieluummin tän, mikä mulla on toisena. Tää on paljon parempi tää skari näköinen ase. Täällä etsitään seuraavia jätkiä vai mitä? Koska mulla on aina jätkien perään. Oota, Pauli, mä näkkiin ehkä tässä kaupungissa jätkät. Katsotaan, näkyykö täällä kaupungissa jätkiä. Jätkiä! Näkyy steppejä. Legitsesti tää on meikä. Ja nyt ota nyt. Joo, mä olisin just ampunut se. Mä näin sen kaikkea. Just kakku päälle. Pauli, meikä olis kyllä saanut se itekin hoideltua, koska mä myös näkkiin se, että se on tossa legitsestin tykönä. Tai ei sillä voi mitään. Hei, bussin niin valttijätkät on super lähellä. Pitääkö käydä tsekkaa valtti, Pauli, noppee. Koska valtista on just lähetty. Niin sinne ei tiedä mitä UD sinne on jätetty.
Mut mä kyllä silti vielä varulta pian pumppuun, jos tänne on tullut joku muukin. Niin tsekataanko ne jättänyt... No, meikä ottaa kyllä tää epiikin tästä näin. Ja vaihtaa siihen kolmiotähtäimeen. No se on sulla vaikka tommonen pistoi. En mä ota, kun mä pidän SMG. Pauli. Hei, ky, jätkä. En mä nähnyt steppejä. Mulla näkyy. Mutta ne katoas melkein heti. Oli tuttu. Mä oikeesti lipunammoja. Ok. Se laatto liikkuu hyvin vähän. Äsken. Nyt mennään kyllä tappaa. Hetkinen, voiko se mennä se tyypin kardille? Mut se ei kyllä mennyt nokkiin, että... Joku veti riftillä. Se saa odottaa kyllä toista kertaa. No ei voi mitään, tänne nyt jää joku jätkä henkiin kyllä. Oh my god! Normisesti. No tää ei kuoli siellä Santeen ja sunkaan. Voisin me kuotiin tänne. On se kuoli. Paul, meillä on muuten... niin, onko lopin kovin loadoutti? Tuolla päällä on medaljonkin jätkä. Mentiin. Ne tulee kuitenkin tänne. Ota se edes liputtaa meidän. Tää on mun CV. Yli 100 vuosia pitäis olla. Tuo näkyy. Mun CV. Joo, mennä pois. Niin mennäänkin. Ette ne näe, ketkä niitä yrittis niputtaa. Ette nää jaksa, että ne näki meidät. Se näki. Ne näki avaa pois. Onko nekin botteja? Me kyllä nähdään ne vapis jotain, se on niitä. Miten ne vielä näin tiukkaa vettä? En tiedä. Tää kyllä etsiä auto vai mitä, Pauli? Meidän pitää päästä... Nää jätkät tulee niin haluaa tappaa meidät vai mitä? Joo, nää niin tulee haluan tappaa meidät. No mennä toiseen suuntaan, kato. Meidän pakko löytää oikeesti auto. Vai mitä, Pauli? No tuossa meitä päin. Mä unohdin, että me ei sano toisen nimeä. Aivan sama. Ei se haittaa muuta. Että kun nää tietää missä me mennään. Ei Miksi nää seuraa näin tiukkaa meitä? Ei meidän ole medaljonteja. Ei niin. Miksi sitä nää tietää missä me ollaan oikeesti? Koska nyt se tietää minne suuntaan me mentiin. Tuu tähän vuorille. Nyt ne menee väärään. Ei nää kato 4 tyyppiä, ei nää 2 tuua. No tulossa junaraiteille, Pauli. Tuolla mennään niputtaa. No tulossa junaraiteille. Mä näkin tuossa niin talolla, missä me viimeksi niin kerran tapettiin ne 2 jätkää. No siinä talolla varmaan. Ei oo vielä, koska medaljonki ei oo siinä asti. Eikö muka? Ei kato ne. Ok. Nyt ne vasta menee sinne, tai ei mekään. Ei kun ne puiltaa, mutta tuolla puiltaa joku jätkä. Mä näen. Ja nyt sivuuta se ne huomaa. Tuossa on mun markkerilla ainakin joku jätkä. Siitä sivuuta. Huomas. Ei voi mitään. Yritetään niputtaa. Miten musta tuntuu, että toisestakin suunnasta joku ampuu jossain. Että kun... Jossakin toisessakin suunnassa ammutilla. Sniputtaa. Mä näen. Joo, niihin puskee duo. Pauli, tähtää vaan snipulle, niihin puski duo. Yksi on knokissa kai. Jos ihan kunnon fightit. Niin onkin, sinne tuli joku toinen duo, mä näkkin tuolta. No rautapuilit on jonkun duo. Kun siinä meni yksi jätkä, mä en näe niitä. Tossa.
Tai yksi soo. Stormi! En huomannut. En mäkään. Sitä hettiinkö mä tsekkasin mappia. No. Hei, medali onkin jätkä kuoli, mut ei käy vaan nostaa sitä, koska On siellä. ne puhutaan. Pitäisikö tiputtaa? Ne tippu crownin. No varmaan kun sillä medali on jätkällä oli crowni. Siiäkin oli voittaa. Siellä on vielä joku jätkä knokiisa. Mennäänkö puskeen? Ei mennä puske. No niin, tää enää 2v2. Niin onkin. Mä tiedän niitten kaikkien sijainnit. No on tuo ja noin. Toinen on tuossa puupuilteissa. Nää. Suomi sanoi puupuiltit, niin jos mä oikein näkin, niin siinä. Pauli, saa puupuiltella ehkä jätkä, Pauli. Mennäänkö puskeen vaan? Eikä Pauli tuossa. No ei varmaan, kun tää vetää tuota hiipuilteja tuolla. Hei, nyt. Valmiina. Stormi! Totta. Se tuo tänne päin. Niin tulleekin. Hei, tää enää 1v2.